Hetkinen, mitäs mun aseet? Not good. Joo. Ja mun on menossa tonne. Mä haluun nähdä Ai vittu, perseet. Häntä luuhun sattuu. Mä haluun nähdä, minkälaisia tästä autosta saa. Koska mun mielestä mä en oo nähnyt tätä vielä. Nopea tää ei oo, mutta... Tää on niinku kaikkia autojen kohdalla tässä Saints Rowissa. Aina haluun nähdä, minkälaisia näistä saa. Se jännä, kun GTA:n kohdalla ei tuu sitä. Ei tuu sitä ollenkaan, et... No... Mut... Saints Rowin kohdalla tuu... No ehkä sitten kun GTA 6 tulee, niin sitten ehkä... Ehkä tulee sellainen, että haluu nähdä kaikki. Kaikki, et mitä pystyy tehdä autoilla. Mut se on sitten tossa... Tästä eteenpäin, oikeastaan tämän pelin jälkeen eteenpäin, no Saints Row 2 ja 3 ainakin. No varmaan 4. No oikeastaan kaikki Saints Rowit, mitkä on niinku tätä, ei trilogia vaan quadri, vai onko tässä 5 jopa tässä alkuperäisessä noita, niin tässä nämä autot on aika samoja, nämä niinku jatkuu aina seuraavaan ja ne on, joku niistä on paremmalla modellillaan ja sitten seuraavissa aina. Mut sitten tuossa Saints Row 3 remasterissa, siinä on joku tauto tehty täysin kokonaan uusiksi. Ja ne näkee sitten aika hyvin. Flashy. Hyi vittu. Mitä helvettiä. Okei. Hyi saatana. Stok. Ja jännästi, että tällainen auto on sitten... Mikä tässä niinku tekee flashiksta? Että tällaisessa autossa on niin kuin näin paljon kustomointia. Mä haluun nähdä, mitä vanteet tähän olisi ollut. Varmaan jotain aivan kauheat paskaa. Hyi vittu, sä olisit saanut tästä... Todella kauhea. Oh god, spinnereillä vielä. Aivan järkyttävä. Welcome to Rim Jobs. Mikähän se on se? Tehäs nyt tästä kuitenkin. Tää ei saanut mitään kivaa tollas, mutta kyllä tähän niinku... Ja haluu vähän tuunailla tällaista.
se tässä se sitten tää? Ei. Onko se sitten glossi? Täällä oli se virallinen väritys. Scandi. Permalisentis. Ei, kun se on varmaan tässä muuten. Tossa, Saints Purple. Haluan kyllä mustan trimmin tähän. Ja sitten rim color. Haluan mustat vanteet. Tää on black titanium. Window tint. Niin tumma kun lähtee. Mä nyt tuhlaan ihan turhaa rahaa tähän autoon, mutta... Luxury with spinners, kyllä. Täytyyhän sitä nyt olla hieno pehket. Mennään hoitaa tuo strongholdi pois. Toki, että mä nyt äsken tuunasin tuota autoa, että silleen niinku vähän turhaan nyt tuhlasin rahaa siihen, mutta mä pelaan tän kerran tän pelin läpi. Mä en tuu pelaa tätä peliä todennäköisesti enää koskaan tän jälkeen. Niin, miksi mä lähtisin sitten niinku nysväilemään asian kanssa? Some of the Vice Kings have been hiding out near the waterfront. Go in there and send them motherfuckers a message. Jaahas. Sisään vaan. Holy shit, se oli... No ei ollut haulikon kanssa. Näytti, että olisi ollut haulikon kanssa. Tuleeko näistä? Se on kun ei edes tiennyt, että mä oon täällä. Se heitti granaati. Nää on alkanut heittää granaatteja näköjään.
Destroy the Vice King Patrols. Vittu, mun auto on just tuo. Okei, aika nopea menee tuo RPG, ei tarvi hirveästi etua aikaan ottaa. Tuleeko tuot joku? Joku on tulossa mun selkään. Se oli tarkka. Se oli tarkka. Kiertääkö se tosta? Vittu. Mihin se yksi on mennyt? Yes. Osa. Ei kun niin, se on nyt 5200 aina joka päivä mä saan rahaa. Ja nyt on muuten viimeinen Vice Kingsin missio, niin sit me mennään tekemään noin punasi. Mitä ikinä olikaan. Eikö niin, tässä piti mennä tästä ikkunasta. Sitten se oli. Se on hyvä, kun nämä kaikki ovet, mitkä on punaisia, niistä ei pääse. Mut sitten jos on vihreä ovi, niin pääsee. Vihreä. Niin kun tää on hienosti level designia tehty. On tuo yllättävän hienon näköinen tämä Jaguar, nyt kun tämä rakensi. Oh shit. Ai niin, mä en laittanut nitroa tähän. Miksi mä en laittanut nitroa tähän? Täytyy laittaa nitrot, jos mä nyt ajan tästä tuu. Missä se on se? Ei kun eihän mä ajan lähellekään ohi sit. No en mä sitten laita nitroja. Kun nitroilla saisi tuhottua autoja hyvin sillä rämmingillä. I've been chatting with King, and it looks like Tanya's takeover didn't sit well with everybody. The Vice Kings are fighting amongst themselves. Now's the time to take them out for good. King said he was gonna come along. I hope he hasn't gone soft. And don't ever worry about me, baby boy, because I'm gonna handle mine. All I'm saying is that since you got here, you've been nothing but talk. I've smoked dozens of fools before. I ain't adding to the count unless I have to. Oh, that's just fucking great. I said don't worry about it. I don't want you bitching out when you see your crew. Ain't my crew, son. That's why I'm here, remember? So how about you put your dick away, pick up your gun, and try to keep your knee away from the bullets. Oh, you heard the cocky son of a bitch. Let's roll.
Oh, rad. Let's go then. Ah, näköjään ei voi ottaa enempää kamuttimia mukaan. Se on tehtävä näillä kahdella. Everything to her fashion consultant. He shouldn't be too hard to break. Who is this guy? Some Euro trash motherfucker named Stefan. Stefan. Yes. Mennään katsoa Stefania. Johas, joku saa turpaansa. You must be Stefan. Are you blind? Of course I'm Stefan. Now go. Oh, I'm hoping you won't come quietly. Now you're gonna tell me what I wanna hear. You understand? Ah, fieri ja heltti. Niin joo, ja poliisit perään. No niin, no. Tämähän teki tästä vähän mielenkiintoisempaa. Well, Stefan also knows Tanya, so you better start talking. I don't know anything. How do I get vibrate. Wrong answer. Tanya tells me nothing. I just love her shoes. Vitun poliisit, menkää helvetti. Okei, okay, on vittu aivan kaaosta. Oh god. Mennään sitten. Tell me how to get to Tanya. Just tell me the code and I'll let you in. Stefan, this does nothing to you. If you let me go, I'll give you 5% off. Somebody help Stefan! Vittu mitä säätöä. Ei, nyt tää mun auto... Voi jumalauta! Toivottavasti siinä on jonkunlainen checkpointi, please. Ei vittu! Tää on niinku ehkä ärsyttävin toiminta, niinku ominaisuus tässä pelissä. Et sä joudut oikeesti niinku alusta asti. Tää on perseestä. She tells everything to her fashion consultant. He shouldn't be too hard to break. Who is this guy? Some Euro trash motherfucker named Stefan.
I hate him already. Joo, siis tää, niinku tänkin voisi ihan hyvin, että siinä olisi checkpointti siinä kohtaa, kun tulee se cutscene. Mut ei. Ei niin vittu, ei, ai niin kuin täällä on pakko mennä siihen ton kepsin mukaan tällä puolella jokia. Just sanoin, että jostain syystä nyt ei poliiseja, mutta... Here we go! Wrong answer. Tanya tells me nothing! I just love her shoes! I talk if I were you. Se voi olla, että on nyt helpompi tää missio nyt, että tää peli on tehnyt jotain. Ai saatana, se jäi just tohon väliin. You're nothing but a brute. Tell me how to get to Tanya. Oh, why do you hate the beautiful people? Just tell me the code now, let you. Stefan has done nothing to you. Ai vittu. Okei, tässä pelissä AI on aika advanced, tai toi poliisi AI. Siinä mielessä, että ne oikeasti niinku osaa reittiä. Nyt vaan pitäisi pysyä hengissä. Kestä auto. The first thing we gotta do is clear a path to the elevator. What then? Then we kill Tanya. My kind of plan. Oi vittu, väärä ase. Noni. Let's do this shit. Harmi, kun tässä ei ollut checkpointtia.
vaan näin kaukaan puhua. Noni. Where now? The penthouse. I'm gonna skull fuck that bitch. Hope you don't mind hepatitis. What? Täytyy saada burgeri, noin. Some guys just never get enough of me. I've had more than my fill, bitch. It's over, girl. You're not gonna be able to fuck your way out of this one. That's cute, sweetie. That's just precious. Do yourself a favor and die with some dignity. That sucks for your car. We better get out of here. The cops will be here soon. You coming, King? All right, let's go. I know what you told Julius and all, but why don't you stick around and roll with us? I'm sure he wouldn't mind having you around. Don't bet on that. You think you could find a way back to the row on your own? Aisha, you know. The pussy calls. You did good in there, son. Here. I don't think I'll be needing these anymore. Johnny's car. Viking cars. Oho. Niin joo, tässä ei tarvi enää juosta sinne. Mä voin, voin täällä olla. Nyt tallennus. Tallennus. Monta prosenttia. 47. Holy shit. Front door. Joo, täällä on nää rahat. Oo, 4 000. Oliko tässä autotallia tässä? Onko se täällä? Täällä on autotalli. Mitäs kaikkea mä saan? Rattler. Tää on Viperi. Kyllä mä saan tollasen taas. Sitten mä saan tän. Tämähän oli Corvette. Joo, tää on niinku Viperi. Ei vittu minkä näköinen. Tässä Corvette. Eh.
Totta kun näitä ei voisi sitten maalata ollenkaan. Missä se on se? Onko se toi? Oh. Siinä on mun auto. Noi. Nyt on niinku kaikki siniset, kaikki keltaiset. Nyt pitäisi lähteä hyökkää punaista. Stronghold ei vielä oo. Mun missioneet on toi yksi. Me ei ole tarvittu vielä tehdä oikein. Tässä on 1.5 tuntia pelun. Ei ole tarvittu vielä näin punaisia pelata ollenkaan. Nähän taisi olla Mehikon miehiä nää. Tää punainen jengi. Ai vittu, et periseeseen sattuu. Mulla on jostain syystä häntä luollu jo. Mitä tää on, se on 3 kuukautta kipeä täytys varmaan. Tutkitutta. Se on tää, mä en tiedä, kun mulla on pehmusteita ja kaikkea, mulla on siellä häntäluupehmustekin nyt tässä mun penkissä, mutta silti joku tässä painaa, kun istuu tässä penkissä. Ehkä mä istun päin helvettiin tässä. Voi olla syy.